raakasti sinne sisälle, mutta ei. Pikkusen käy siinä sisäpenkalla, lähtee pyörähtää ja peräellä ajautuu tuonne hiekallen ojaan. Ja 55 numerolla Mari Korkiakoski sinne sitten joukon hännille. Ja sitten tulee osumaan, miten siellä käy. Jotain. Ah, siinä on Marjoniemi. B-finaali tulee täältä Jukka Pöyhönen. Sijoitus kakkoseen Matti Mäenpää ja tuleeko Tolimäellä kakkonen Taku Kinnunen. Ja kuka tulee kolmanneksi? Mitronen lähtee sieltä ja ai. Hongapuhto kuittaa sieltä tämän kolmospaikan. Perttula ja Mitronen taistelivat. Ajavat kilpaa keskenään ja selvitys lähtee sisältä ja sitten pyöritään koko lauma. Ja nyt miten siinä käy? Rinnatusten puoskarin Perttula. Ja Jenna Kyllönen ajautuu hiekalle myös. Ja pistää oikein kunnon pyöräykset sieltä ja loppuun asti. Nyt näyttäisi, että Lahtila pääsee sisältä ohi. Kyllä, mutta sitten Värtöseppo pyörii keulista ja sitten pyörähtää Saaranne. Eli nyt on tilanne se, että Lauri Lahtila. Ja mikä sitten? Siellähän ollaan mukkelis makkelis.